kuvataan sitten tällä kun minun reokamera näköjään vittuilee mulle tuon FIFA videoskamera. Täällä saa muutenkin pitemmän video. No jaa. Kuuluuhan mun ääni nyt. MP tää asuu. Niin mitä, mutta joo. Tähän videopostaukseen ei ollut aiheena ollut se, että mulla on miten mun asuu ja näin. Tai miltä mä näytän ja näin. Ja tälleen se ei ollut tämä aihe. Joku pikkuopissa tuo keinu. Ja ei tää oo sitten mikään pedofiili, että kyttää pikkuopissa tuo keinu, vaan ajattelin mikä tuo narina tuolla takana on. On ja näin, niin sitten vaan katoin, että siellä on joku vitu junnu keinu. Siinäpä keinu. Mut niinku tämän videopostauksen aihe on se, että näette, että mä oon ulkonakin käynyt, et en vaan oo sisällä. Mörkötä. Ja sitten se, että ajattelin kertoa, että valmistuin tuossa ja toimistotöistä tuskin ne mua ottaa töihin. Koska no. Tai sitten ottavat. Toivottavasti tarppää. Mutta se on vikti, mutta ei se mua haittaa noita. Mutta aina voi auttaa hakemusta perään. Ja kyllä mä uskon, että jos ensimmäisellä ei tarppää, niin kyllä ainakin kolmas hakemus tarppää. Mutta jos mä pääsettäisiin vuosittain mulle ehdottamaan, niin ei vittu on menossa, koska pystyn parempaa saanut koneita käyttää ja tiedän ATK-laitteista ja näin, mutta mikä jengi, jos jengi valmistuu nyt, niin mihinkä aikoo jengi mennä töihin. Ja valmistuu kuinka moni vai jatkaako syksyllä ja mitä jengi aikoo tehdä kesällä, itse menen 2 viikon päästä Jyväskylään ja sitten seuraavana ja nimeltä Servoimeen tyttistä se sisko ja sen kaveri, jos niillä ei oo mitään muuta silloin. Mut niinku tää logipostauksen aihe oli tosiaan se, että kerron vähän mun kesäkuulumisia, kysellä mitä teillä on mennyt ja en oo kauheasti tehnyt pitkään aikaa täällä, että mun kasvot näkyy, sen mä piikottelen gameplayin takana. Mä pelkään saavani turpaa ja näin. Niin sitten. No, siksi mä piikottelen sen gameplayin takana. Ja näin. Mutta eipä mun tässä mitään ihmeellistä ollut. Ruvetaan mä kun perupetteret ja nähdään mun seuraavassa videossa. Ja helvetti, että täällä on hieno sää. Ding ding ding. Ja muutenkin kun aurinko menee pilveen, niin kohta täällä ei tosiaan enää. Mut niin kuin näette, niin aika hieno sää. Joo, mut moro. Ja kommentteihin voi laittaa tosiaan sen, että mitä ihmiset aikoo tehdä kesälomalla. Ja että sen, että kannattaako mun tehdä gameplayin, niin kannattaa vai tälleen, että mä kuvaan nyt omaa naamaani. Mä ite tykkään tehdä enemmän gameplayin kanssa. Ja että mitä gameplayia haluaisit nähdä taustalla, mut joo, moro nähdään mun seuraavassa videossa. Ja silloin tulee storytime taas. Moi!